Sharkmed on 20 vuotta toiminut yritys ja me maahan tuodaan ja myydään ensihoito- ja ensiaputarvikkeita. Ja sitten meillä on myös omaa valmistusta muutamissa tuoteryhmissä. Sharkmedin tuotteita käyttää esimerkiksi ensihoitajat, palomiehet, viranomaiset ja muut turvallisuusalan ammattilaiset. Meille laadukkaat tuotteet ja palvelut on aina ollut tärkeitä ja kun toimitaan terveydenhuollon laitteiden ja tuotteiden parissa, niin sääntely on myöskin sitten tiukkaa. Ja sen myötä me todettiin, että laatujärjestelmän rakentaminen ja standardointi on melkein välttämättömyys. Eli käytännössä me tarvittiin ohjelmisto, joka auttaa meitä automatisoimaan ja yhtenäistämään meidän prosesseja ja myöskin sitten auttaa vaatimusten mukaisuuden täyttymisessä. Me päädyttiin Konikaminoltan kanssa yhteistyöhön sen takia, että oltiin kuultu paljon hyvää M-Filesista laadunhallintajärjestelmänä ja Konikaminolta pystyi rakentamaan meille sellaisen ratkaisun, mikä oli juuri meille sopiva. Eli ei oikeastaan tuputettu mitään standardoituja ratkaisuja tai ylimääräisiä lisäpalikoita, vaan katsottiin yhdessä, että mikä on järkevää ja meille tarpeellista. Meillä ei ollut aikaisemmin minkäänlaista laadunhallintajärjestelmää. Kartoitettiin muutamia toimijoita ja todettiin, että Konikaminolta tarjoaa meille parhaimman ratkaisun. Isoin hyöty, mitä järjestelmästä ollaan saatu, on se, että me voidaan automatisoida ja vakioida meidän prosesseja, eikä ne ole sitten enää muistinvaraisia asioita. Toinen selkeä hyöty on tullut dokumenttien hallinnasta, eli ainoastaan viimeisimmät versiot on näkyvillä ja saadaan ohjattua työnkulkujen avulla dokumentit sitten myöskin tarkastuksiin ja hyväksyntöihin, kuten standardissa vaaditaan. Käyttöönotto sujui tosi mukavasti, kun se oli pilkottu pienempiin osakokonaisuuksiin. Ja Konikaminoltan asiantuntijat tarjosivat meille vaihtoehtoisia toteutustapoja prosessin aikana. Joo, eli järjestelmä skaalautuu hyvin sitä mukaan, kun yritys kasvaa, eli lisenssien määrää pystytään lisäämään ja löytyy erilaisia lisenssityyppejä tarvittaessa. Kyllä myöskin sitten sen jälkeen, kun sopimus oli tehty, niin yhteydenpito jatkuu samanlaisena kuin aikaisemmin, eli ollaan oltu oikein tyytyväisiä.